Jos tahdotte, niin minä kerron nyt, miten minä olen maailmassa menestynyt. Olen käynyt Pietaris ja Viipuris, nyt kerron kuinka minun kävi Helsingis. Kun minä menin seurahuoneen hotelliin, siellä luultiin, että kurkanut on putelliin. Ja ulos minut postissa lähetettiin, Primärki liistrattiin ahterinkin. Varmasti rekordin mä hyppäsin, kun tampuurist Ransteiniin flyttasin. Ja harmissani ihmettelin, voi jukulaus, kuin minun tieni käy näin ilmojen kaut. Ja mä näin, et tyköni asteli yks helsinkiläinen poliisi. Te viekää se puusi siit kammariin, se Primerkin kantaja huuteli niin. Mä poliisille sanoin, suvaitkaa, minun tässä hiukosen istahtaa. Mut siitä hän suuttui kuin saateri, sillä ylempi hän mua oli kraaterin. Nousi ylös! Nousi ylös! Nousi ylös! Mä käskyä tottelin, mut kaikil neljällä taas ottelin. Näin aurinko ja tähti ja kuuta moi, ei taivas vaan tolppasen mulle soi. Hän kätensä niin hellästi mun niskaan toi ja sanoi, en merkane koskaan, ei. Til pyrstasta suu sitten ookattiin, kun me näin yhteen rookattiin. Siellä annettiin mulle kontrahti, että oliista piti mun survoruumeni. Ei auttanut, vaik huusin kuin murjaani, mun polsterini tarvis vähän korjaamista. Mut sitten kun heräsin, oli priitinki uus. Noi nythän on maskeraatin prankospuus. Noi muuta kuin issikalla sinne päin. A treffa voin pariser. Niin, kannattaa mennä mieluummin Pietariin tai Viipuriin, siellä ei kai tommosia kommelluksia.